Moi! Tänään tuli postissa uusia kirjoja ja ajattelin vähän kertoa, mitä sieltä tuli. Tilasin tällaisen Keho ja mieli. Tämä on johdatus psykofyysiseen psykoterapiaan. Ja sitten täällä on tämmöinen tunnetunteesi. Ja saman kirjailijan tämmöinen häpeänhoito. Mitä keinoja käytät välttääksesi kohtaamasta ikäviä tunteita? Pidätkö itsesi koko ajan kiireisenä? Käytkö töiden jälkeen ostoksilla ja harrastamassa? Kun tulet kotiin, avatko heti television? Kokeile pysähtymistä ja hiljentymistä päivittäin noin puolen tunnin ajan. Laita puhelin, tietokone ja televisio kiinni. Sitten voit istua tekemättä mitään ja seurata hengityksesi rytmiä seuraavan puolen tunnin ajan. Jos tämä tuntuu liian ahdistavalta, voit mennä ulos puistoon tai metsään rauhalliselle kävelylle. Jätä puhelin kotiin, kuuntele luonnon ääniä, katsele värejä ja aisti metsän tuoksuja. Tässä olisi tämmöinen pieni tehtävä teille, jos haluatte testata. Joskus on ihan hyödyllistä myös tunteenne, ikävät tunteetkin, ja antaa niille aikaa. Ne on kuitenkin vaan tunteita. Ne tulee ja menee. Mutta suositukset kirjalle. Katsotaan, jos mä tästä vaikka näistäkin kirjoista jotain teille katsoisin jotain pätkiä. Moikka, kivaa päivää!